Tällä viikolla kokkisodassa kohtaat pulkkiset Jari Salmi ja Antti Virmovil. Kokkeina Jyrki Sukula ja Harri Syrjänen. Sikke Sumuvalo juontaa. Ja sitten katsotaan, mitä valmistuu 50. 20 minuuttia aikaa. Me pannaan parasta ja nähdään tosiaan. Nyt asia. Se on hyvä. Nyt se oli hyvä. Toimii. Jätetään toi. Uusi neliosainen minisarja. My God! If you're out there! Brittiläistä laatua. Friggin tell me why! Neljä kotirouvaa. Ratkaisevat rahahuolensa. I'm having a baby! Ryöstämällä pankkeja. Ryöstöpäivän valossa. Maikkarilla. Tänään kello 21. Mikä tuo on? Growlite. Pentu Pokemon. Hyvätapainen ja uuttera. Haukkuu ja puree vastustajaa. Growlite. No niin, Charmander. Liekineitin. Ahaa, sekin kuuluu tulityyppiin. Charmander, takaisin! Paljonko sä sanoit, että tässä oli? Olisikohan se ollut toi Newton, silloin kun se omena tippui sen pää? Luulen, että se vähän aiemmin tipahti se omena ja se oli Arkkimeedes. Kyllä! Kyllä! Creed. Kisa, jossa tieto tuo, ahneus vie ja tiimienkin punnitaan. Palkintona miljoonan osakesalkku. Saldo.kauppalehti.fi. Viikkoliite perjantaisin. Maikkarilla sunnuntaisin kello 11.10. Kunnallisvaalien äänestys päättyy sunnuntaina kello 20. Me täällä MTV3-kanavalla kerromme vaalin tulokset nopeasti ja luotettavasti. Mukana mielenkiintoiset haastattelut ja asiantuntevat kommentit. Tulosilta alkaa jo varttia ennen kuin vaalihuoneistot sulkeutuvat. Armotonta tahtia. Perjantaina kysytään, kuinka jaksaa hoitaja, esimerkiksi vanhusten hoitaja, vaativassa työssään. Naisten magasiinissa saapastellaan myös syksyn muotisaapikkaissa ja nilkkureissa. Sijoitusrahastojen vertailu on nyt helppoa. Puolueeton kansainvälinen menetelmä. Tutkija vertaile osoitteessa rahastot.kauppalehti.fi.
Vältä riskit. Avaa asuntopörssilehti. Yhteistyössä ammattilaisten kanssa.